seuraavaksi PAW Patrol. Nick Junior kanavalla. Yksikään pentu ei ole liian pieni. Limsakyltin takana on iso lohikäärme. Eikä yksikään lohikäärme ole liian suuri. PAW Patrol valmiina toimintaan, Ryder. Pannaan tassut heilumaan. Nämä pennut antavat aina auttavan tassun. Ihan kuin uusi, kiitos. Olen aina halunnut tehdä näin. PAW Patrol. Joka päivä Nick Junior kanavalla. Kaikki on hauskempaa, kun yhdessä touhutaan. Lähde lempi Nick Junior ystäviesi mukaan. Korkealentoisiin seikkailuihin. Huvitusten aallokkoon. Ja tassuttele hauskanpitoon. Joten ojenna auttava käsi. Tai sorkka. Ja ole osa tiimiä. Sillä kaikki on hauskempaa, kun yhdessä touhutaan. Katso lempiohjelmiasi joka päivä Nick Junior -kanavalla. PAW Patrolin pelastustehtävissä. Lapset kehittävät arvokkaita sosiaalisia taitoja, kuten yhteistyötä, ongelmanratkaisukykyä ja avuliaisuutta. PAW Patrol.